everybody listen to me. Everyone have ticket direct to Thailand, stay on the bus. Bangkok, Pattaya, Koh Chang. Track, stay on the bus. Where are we? Koh Kong, stop here. You come alone? No. Okay. She's also. Infantiles de ayer. Oltiin just Koh Kongin bussilla. Ajateltiin olla täällä yksi tai kaksi yötä, en tiedä vielä. Lähdettiin sitten katselemaan, että jos olisi tällä skootteri, niin voitaisiin vähän katella tätä kylää, että minkälaisen paikkaan me ollaan tultu. Suunnitelmissa olisi niin kuin parin päivän päästä viimeistä ylittää Thaimaan raja. Riippuu tosiaan siitä, jos tämä on yhtä hyvä paikka kuin Kambot, niin ehkä me jäädään vielä pitemmäksikin aikaa. Hotellissa oli kaikki skootterit varattuna, mutta saatiin vinkkiä, että Lihavalta Samilta pitäisi löytyä skoottereita. Niin lähdettiin katselemaan, että onko Läski-Sami täällä jossain. Täällä Koh Kongissa sijaitsee yksi Kaakkois-Aasian suurimmista mangroven metsistä. Ihan siistiä puita, kun laskuveden aikaa niiden juuret paljastuu. Ja mangroven puuthan tunnetaan ilman juuristaan. Koh Kongissa on 4-5 paikkaa, mitä voi käydä katselle. Yksi on näistä on tämä mangrovemettä. Sitten siellä on pari vesiputosta. Buddha Hell niminen patsasranta. Kasino, jossa on myös hyvä uima-alasalue ja biitsi. Nämä on nähty yhdessä päivässä, ehkä kahdessa. Ollaan menossa vesiputouksille tonne päin. Pääsymaksu on $2. Tässä on maksun vastaanottaja. Näin me päästään. We'll be right back.
sinceridad de tu espejo fiel puso vanidad en ti. Sabes mi ansiedad y haces un placer. Hyppypensaa tankissa, mutta kyllä me tästä päästään vielä. Kyllä me tästä päästään. Hissun kissu. Nyt loppu muuten bensa. Ollaan keskellä 2 kilometrin silttaa ja meillä loppu bensa. Ei sillä, mutta olisihan se ollut kiva tuohon 12 bussiin päästä Pattajalle, mutta nyt ei kyllä keritä ainakaan siihen. Nyt kun meillä on polttoaine loppu, niin meillä on aikaa summata Kohkongin kokemukset. Oltiin täällä 2 yötä, mutta 1 yö olisi kyllä riittänyt. Vesiputokset ja mangroven mehtä oli oikeastaan semmoinen niin näkemisen arvona. Buddha helvetti patsaat oli ihan mielenkiintoista. Itse tuo kylän pinta ei nyt ollut mitenkään kummallinen, että se oli nähty jo parissa tunnissa. 10 minuuttia tottia. 10 minuuttia odotellaan bensaa. Aquellos juguetes que yo tuve en los días infantiles de ayer. Saatiin lisää löpöä ja matkajankkuu. Nyt olisi suuntana rajamuodollisuudet, jonka jälkeen suunnataan trattiin minibussilla. Ja meiningissä olisi, että ei tutustuta edes siihen kaupunkiin. Jatketaan sitä suoraan rannikolle. Nyt saatiin poistumisleima passi Kambodjasta. Kävellään rajaa yli Thaimaan puolelle. Meri olisi tossa aivan lähellä pulahtaa, mutta ei se varmaan nyt sovi. Kunhan ollaan Thaimaan puolella, niin laitetaan bussit rattiin. Pikkuinen kaupunki, joka toimii tämmöisenä välietappina. Ja näin me päästiin Thaimaassa. Ei ollut ollenkaan niin paha mitä
kirjoitukset antoi ymmärtää, että ihan meni sujuvasti. Nyt se pitäisi se bussi ehtiä. Tää on kummallinen paikka. Ollaan kävelty jo 100 metriä, eikä yhtään tuk-tukkikuskia ole vielä tullut tuputtamaan itsensä. Me like it. Jotenkin heti kun tultiin Thaimaan puolelle, niin täällä muuttui vähän paikat siistimmäksi ja autot hienommaksi ja pölyä vähemmän. Kyllä huomasin, että niinku tie muuttui paremmaksi. Paljon tasaisempaa kylkiä täällä. Así lejos.